two bodyguards. This ass is major. Yep. We'll give you this. That's fine. Just wanted to be alone with me for dinner. I love this job. Verkko heilahtaa, kun Ruby Bucks putoaa koripallon ihmeelliseen maailmaan. Tänä iltana mukana värikäs Dennis Rodman. Se on tietenkin vähän ikävä juttu, että mä en heti alkuun ole tuonut tätä julki. En mä tuonut sitä sen takia, koska mä en vielä tiennyt itsekään, että mitä mä teen tämän suhteen.